veikkaamassa väännössä tai joku semmoinen, mikä on oikea sana ja niin edespäin, niin siellä vastaan tulevat Digianaalit ja Finnair MPL tuolta nelosryhmästä kolmosdivarista. Ja Digian matsi tuossa aikaisemminkin selostajana, niin tiedän, että kaverit ovat nyt tuolla tällä hetkellä neljännellä sijalla lohkossa, mutta heillä on yksi ottelu vähemmän pelattuna kuin, kuin kaksi edellistä paikkaa pitävällä, ja nyt tänään lähdetään varmaan sitten, yritetään pistää päihin sieltä kovasti Finnairia, ja päästään sieltä sitten pikkuhiljaa kipuamaan sinne tasapisteisiin. Näin on varmasti tavoitteena. Sen sijaan Finnairilla on ollut kyllä ollut pikkasen noita pomppuja matkassa, ilmakuoppia, ja sen seurauksena sitten statseilla mennään, ja tässä on tuoreen Mappanin tulokset. Sieltä on Digia pannut Nuken, Trainin ja Vertikon. Ja Finnair taas ei ole halunnut laskeutua Infernoon, Mirageen tai Overpassiin, joten klassinen Dust 2 face-off on tänään tulossa. Ja matsihan on tosissaan varmastikin tiukkaimpi tiukin, että Finnair yrittää varmasti katkaista tämän syöksykierteen ja päästä sitten siitä oikaisemaan tämmöiseen mukavaan tasaiseen suoritukseen. Ja lohko on ollut vaikea, mutta se ei tarkoita sitä, että sieltä haluttaisiin lähteä tyhjin käsin ulos, vaan halutaan varmasti vetää sitten loppuun asti täysillä. Ja nyt meillä siellä alkaa mappi pikkuhiljaa vaihtumaan ja päästään kohta ottamaan tuosta kuvaan itse Pöly Kakkonen, joka legendaarisuudessaan jopa tämän remakein jälkeen on hyvin ikävä mappi, jos siinä ei näitä kaikkia hienouksia tunne ja sieltä pystytään vetämään jotain kivoja Fnatic-strategioita varmaan keskeltä, jos sattuu menemään oikein silleen niin kuin ikävästi. Tämmöinen matsi tänään tiedossa. Tässä näkyy kartta ja tiimit. Odotetaan sitä, että GoTV viive ottaa kiinni. Ja Finnairin kavereilta minä en ole ehtinyt valitettavasti kysellä tämmöisiä taustatietoja. Otan tietysti chatissa vastaan mielelläni, jos siellä Finnairin kannattajia tai tuttavia löytyy, niin Finnairin joko pelaajista tai joukkueesta tai kauden progressista jostain voidaan ottaa sieltä infoja. Saadaan vähän sitten kerrottua muillekin, ketkä eivät joukkuetta tunne, ketkä on kyseessä. Mutta sen verran tiedän että pitäisi olla homma pikkuhiljaa valmiina ja päästään tosissaan sieltä sitten vetämään kovaa, ja minun tässä pieni jäljitystehtävä, minulla nimittäin on jossain täällä internetin kätköissä on inside-tietoa Digian tiimistä, nyt kun vaan satun sen täältä löytämään. Minulle toimitti tässä aikaisemmin joukkueen kapteeni tämmöisen lyhyen kirjoituksen tiimistä, ja yritän sitä sitten täältä paikantaa. Tässä on sen verran vaan viestejä vastaan otettu lähiaikoina, että hetken saa niitä olla tuolta kaivamassa. Täältä löytyy kaiken maailman pelaajia, mutta löytyykö oikeita, niin se on sitten taas toinen kysymys. No, jatketaan sitä sillä välin, kun pelaajat ovat tosissaan saapumassa tänne serverille. Sieltä löytyy nyt kolme Finnairin pelaajaa, ja täältähän se löytyykin. Eli Digianaalin tiimiesittelystä tämän verran, eli Digianaali, eli Vulpes Digianus, on pohjoisen pallonpuoliskon tundralla elävä arktinen kaivertaja. Ruumiin pituus noosta 70-85 senttimetriä, hännän pituus keskimäärin 10 senttimetriä. Korvat ovat lyhyet ja pyöräpäiset, turkki halmaa harvaa valkoina tai ruskia. Vaikka Digianaalin tunnusomainen piirre on tuuhea karvoitus, myös karvattomia yksilöitä tavataan tavan takaa.
Suomessa digianalyytikko voi tavata uhanalaisuutta huolimatta kaupunkilähiöissä, etenkin Helsingin ja Tampereen alueella, aina Jyväskylän maalaiskuntaa myöten. Lauma-eläimenä se liikkuu pareittain, mutta viihtyy myös yksinään ympäri mappia esim. A-longilla. Aktiivisimmillaan digianalyytikko kuitenkin illan hämärtyessä lauman kerääntyessä yhteen. Digianalyytikko on kanaliikan ensikertalainen. Joku tiimistä osasi huujen mukaan ehkä pelata joskus kauan sitten, mutta kukaan rosterista ei muista eikä myönnä kuka. Kokemusta on pelaajasta riippunut kertunut niin 1.16 CS Sourcesta kuin CSGOsta, ja tautetulle kokemuspohjalle rakennut tiimi hio yhteispeliä läpi turnauksen parantain juoksuaan kuin vieras pässi narussa. Sitten sitä löytyy tiimin jäsenistä esittelyä. En ole varmaan ihan kaikki samat pelaamassa tänään, mutta katsotaan. Faksikäsi Edward on kapteeni, pelaajaprofiiltaan aggressiivinen IGL, kivääri, pelaaja ja pieni lurkkersielu. No, sehän meistä jokaisessa toivottavasti löytyy sopivassa tilanteessa. Grivier on motivaattori ja mentalisti, entryfrag pankki, eniten kuolemia, pistoolit ja halvat aseet, ei koskaan avikkaa kädessä. Kuulostaa ihan minulta. Paitsi tuo entryfrag, niitä ei tule. Taisto on avikkapelaaja, sensore, support ja kantavat hartiat tiimissä. Sitten löytyy Beaveri, top frag, clutch support, kivääri, kakkosavikka. Ja sitten löytyy vielä Rock, eli Rock Mug ja Rock Gmakl. No, yritetään vielä kerran. Rock Gmal Tempest. Kyllä. Kavereilla Rock vaan. Ja hän toimii siis Top Frag supportina Järin äänenen viimeistelynä. Ja tällä tämmöisellä pohjustuksella lähdetään sitten matsiin. Ja koska meillä tietysti on tänäänkin Best of One kyseessä, niin matsihan on tietenkin sitten alkaa veitsirundilla. Ja Finnairin pelaaja paikalla on NA Import. Täältä löytyy avikka kädessä tällä hetkellä. Sitten löytyy Ramses. Idla Spawnilla. Vaahto Ritari. Mies Panda. Onkohan tämä toinen niistä korkeasaarelaisista sitten? Ja sitten Ardu. Onkohan tämä se kuuluisa Ardu Beijona? No, se selviää tässä illan mittaan. Ja Finnairillahan on siis, muistaakseni, 3 tiimiä peräti kanaliigassa. Taitavat olla kaikki eri sarjatasoilla. Ja siellä sitten MPL taitaa toimia tänä niin sanottuna junior-tiiminä. Eli löytyy sitten tätä kolmosdivarista tosissaan. Ja pikkuhiljaa ruvetaan varmaan valmistautumaan veitsien esiin vetämiseen. Ja kannattaa tosissaan muistaa se, että matsissa on 2 minuutin viive, joten kaikki mitä näette nyt on tapahtunut jo. Ei kannata soittaa kaverille, että siellä se on A-longin päässä. Se on nimittäin ollutta ja mennyttä. Pikkuhiljaa ovat pelat valmiita, ja jos tosissaan tulee jotain palautetta streamin ulkaisusta tai muusta, niin sinne vaan rohkeasti tuonne streamiin pistetään. Huomasin ainakin yhden asian, jonka voisin tässä nyt saman tien korjata vielä, kun odotetaan tuota matsia alkavaksi. Eli sieltä löytyy tosissaan. Ja siellä lähdetään samalla, kun minä yritän korjata sitten striimiä sieltä, niin siellä lähdetään sitten vetämään puukkoa päälle. No, ei se mitään. Paljon mielenkiintoisempa se olikin, kun siirretään jotain kuvaa tuossa striimissä. Ketään ei sellainen kiinnosta. Ja nyt lähdetään puukko vetämään tänne A-longille perinteisesti. Tänne jää taisto odottamaan. Ja maksulliset puukot ovat parempia. Niitä löytyy 3 ja 2 ja 2. Ja nyt lähtee puukotus käyntiin. Siellä on kovat matsit käynnissä. Ja viimeisenä pelaajana sitten Ardu Beijona. Ja Ardu vetää 2, mutta ei riitä sitten. Faksikäsi Edward, eli digian kapteeni, vetää sitten sieltä viimeisen puukon näillä pienillä morilla. Siellä käy kaveria tuikkaamassa ikävästi kylkiluiden väliin. Ja vie sitten puukkorundin. 2 maksettua puukkoa tosiaan taisi löytyä molemmilta puolelta. Ja tämä tarkoittaa, että digian naalit, eli Vulpes Digianukset, saavat sitten pysyä täällä CT-puolella Dustissa, ja sehän on Dustissa sitten tämä vahvempi puolisko. Olkoonkin, että joissain näissä divareissa on nähty myös sitten näitä terroristipuolen vahvoja puoliskoja, ja odotan mielenkiinnolla, minkälaiset ovat Finnairin strategiat. En tosissaan tiimiä tunne kovin hyvin, mutta
se ei tarkoita sitä, että mielenkiintoa ei heitä seuraamissa olisi. Siellä nyt on, lähdetään vetämään tämmöistä tunneleiden kautta pikku hämyrotaateja takaisin. Sieltä kumminkin faksikäsi Edward spottaa vaahtoritarin pään ja vetää sen suoraan irti. Pommi jää sitten sinne sen myötä. Se käydään sieltä kyllä poimimassa. Grivier ottaa siinä muutaman kurin vastaan, kun miespanta naputtaa omia ja vastustajia samaan malliin. Ja Finnair MPL:n taktiikka näyttää olevan tämmönen pikainen ohilento, jossa heti kun kohdataan vastuksia, niin vaihdetaan ilman suuntaa. Ja nyt mennäänkin T-spawnin kautta takaisin sitten tuonne tunneleihin. Ja se on kyllä saanut vähän hajaantumaan, sillä yksi kaveri löytyy vain B:tä pitämässä. Ja se on Beaveri, joka putoaa välittömästi, kun NA Import tulee sieltä. Faksikäsi Edward ottaa myös osumaan. Hän on tuossa toiseksi lähin pelaaja, joka on tuossa saitilla. Hän löytyy täältä näin portin ulkopuolelta, otti sen yhden häkin aikaisemmin ja nyt on kyllä miespandalla paha paikka, mutta ei miespanda putoa. Sitten tulee Räämsys ja Addu tulee sieltä niin hyvin yhtä aikaa ja jää enää vaan Grivier tänne näin yksinään sitten ihmettelemään kohtaloa. Sitten Import pysyy boksi takana, mutta sitten piikkaa väärän aikaa. Grivier saa pistoolin, nyt on klatsin paikka, yksi vastaa kolme tilanteessa, ottaa jo toisen häkin saitille puskiessa ja nyt on sitten clutch or kick aika, mutta kohta loppuu aika kesken ja hän ei ole vielä spotannut, että Ramses ei ole koko saitilla ja tulee sieltä vastaan. Älä nyt sitä ottaa, hyvä mies. Se ei ole USPS. No, ilmeisesti hän tykkää kuitenkin P2-tonnisesta ja onhan tuossa nyt hieno skini kaikesta huolimatta. Ja näin Finnair MPL vie pistoolirundin erittäin ovella strategialla. Sanotaan, että katselin tuossa aikaisemmin kausilla, kun Volt Task Forcella oli tämmöinen strategia, kun Tour de Mirage muistaakseni, mutta nyt sitten tässä on täysin A-sentrinen tämä puolustus ja A:lle ei tule ketään, joten tämä vedonlyönti menee nyt vähän hukkaan. Sieltä löytyy miespanta pesarilla, Ardu Mäkkympillä, vaahtoritarilla on sitten kanssa pesari, Ramses on pistänyt taalat tiskiin, nostanut AK:n ja A-importilla on umppi. Kaikki lähtevät tulemaan sieltä CT:n kautta, heidät sieltä spotataan ja nyt on kyllä sitten Ramseksellä siitä tietysti hyvä paikka ottaa sieltä lähteä, mutta oi, nyt kyllä vähän yliarvioi osumiskykyä sieltä ja tulee miespanda pistää sitten kylkeen, Grivier taisto, siellä on AK haettu nyt Grivierille, ainoa AK mikä löytyy, vastapuolelta käydään ottamassa talta ja miespanda tulee ja suolaa, taisto vetää treidit. Mutta loppujen lopuksi vaahtoritari sitten ottaa kaverin kyllä alas, kuolee pommiin loppujen lopuksi, mutta sehän on kunniakas tapa lähteä, ainakaan vihu ei saanut niitä taaloja. Ja näin Finnair MPL vie sitten ton ekorundin, tulee vähän kalliiksi kyllä, mutta ei se haittaa. Rahaa löytyy scouttiostoin ja se tulee miespanda ottaa sitten tuota AK:n itsellensä ja toisella puolella on sitten puhdas M4-lineup, yksi niistä on silutettuna. Beaveri ottaa heti kutia sieltä pistää vaahtoritari sitten scoutilla häntä jalkoihin. Ja sillä välin sitten on treidit vedetty ja Ramses putoaa ensin faksikäsi Edwardille, mutta NA Import on ottamassa treidin välittömästi. Ja pommi lähtee taas kivasti sitä maahan, saadaan M4-nekin käteen. Ja nyt on kyllä Finnairilla vahva lähtö tähän, nyt on olla vähän kranu kädessä, kun kaveri yrittää tulla ikkunasta sisään. Rock pistää yhden kaverin matalaksi. Ei saa toista. Sieltä tulee Rock. Rock tulee paikalle, vetää kaksi. Vetää vielä vaahtoritarikin ja klatsaa rundin. Siinä nätti 4K Rockille. Ja siinä kyllä oli nyt, oli ilmeisesti vaahtoritari viimeisenä. Ja oli pieni virhearviointi siinä. Seistää granaatti kädessä keskellä käytävää. Vähän virhearvio siinä. Digianaalit vie sitten ton bonusrundin nimiinsä ja lähtee sitten jahtaamaan Finnairia, joka on ollut kovassa nousukiidossa alkurundissa. Ja sieltä tulee mielenkiintoinen osto. Kaksi scouttia ja avikka T-puolelle. Huhuijakka. Enpä ole tällaista nähnyt ihan äskettäin tällaista. Ja nyt sitten varmasti yritetään tänään hakea näillä scoutti-osumilla pitkän matkan haastoja. Yritetään ottaa kavereita pois pelistä ja siinä aina Import sitten on siinä sitten Ramseksen takana. Taisto on ottanut pienet hibarit sieltä.
Hän on tuolla B-saitilla, ja siellä häntä vastassa on sitten vaahtoritari. Ardu on puskenut tänne keskelle, kattelee ovia. Spottaa Beaverin siitä, ottavat vähän mittaa toisistaan. Eivät lähde kuitenkaan sitten kommittaamaan sen enempää. Mies Panda löytyy vielä scoutin kanssa tuolta spawnilta ja nyt mennään sitten vauhdilla vahtoritarjolta savussa ja aivan paloissakin vielä. Sitten tulee taiston paikka. Tulee kaverit savusta läpi. Ei kuitenkaan Ramses. Sieltä lähtee P250 laulamaan ja saitti on taas hallussa. Grivier tulee selkään. Ja ei ollut aivan Ardu Peijona valmiina tähän puskuun. Sieltä kumminkin NA Import vetää avikalla. Vetää toisen. Nättiä ja käännetään 3-2, 2-1. Faksikäsi Edward. Nyt on clutch or kick. Aina Importilla vähän sama tilanne. Ja nyt on kyllä heikko paikka Importilla. Ei pääse osumaan. Siinä on asevalinta vähän huono. Siellä tulee Faksikäsi Edward ja jälleen Digia pystyy klatsaamaan tämän rundin sitten. Siitä tällä kertaa Faksikäsi Edward tekee tämän työn ja käy vielä hakemassa veistä haavassa kääntäekseen. Hänhän vei tietysti tuon veitsirundikin, niin sitten lähti vielä ottamaan tuon avikan tuolta talteen. Siinä oli importilla ja kaverilla hyvä paikka sitten puolustaa se, mutta siinä kävi pieni upsi-vupsi-dupsi-duu. Kaveri tulee ovesta, ampuu yhden rauhassa. Taisto avaa pääavikka pelaajana sieltä Rämsäksen pois keskellä. Nyt on siellä pistoolirundi sitten T-puolella menossa. Nyt ei löytynyt sieltä päätä, mutta sieltä löytyy. Ei, Import väistää hienosti. Tempest on kuitenkin saitilla ja vetää 3 häkkiä siitä puolustukseen. Joka jättää NA Importin tänne yksinäiseksi kaveriksi. Käy hakemassa Dessun siitä ja lähtee suorittamaan aceä. Vähän pyörittelee siinä. Kaikki tietää, että Dessun panokset ovat hyvin tämmöistä niin kuin lukkiutuvaa sorttia ja asettua. Kaipaa välillä tämmöistä pyörittelyä, että panokset lähtevät piipusta liukkaammin. Siinä lähtee Grivier ensimmäisenä. Ei nyt aivan napsaada panokset kohdalla ja nyt lähtee Import sitten haistelemaan, että täältä voisi selkään olla joku tulossa. Ihan oikein haistelee, mutta kaverit eivät kuitenkaan lähde flussaamaan tai haiskaamaan resurssien taisto. Ja Faksikäsi Edward ovat puskeneet sinne. Ja Beaveri lopulta sitten onnistuu Importin siellä pudottamaan Famaxella. Ja näin Digianaalit lähtee sitten kahden erän tappioasemasta. Lähtee sitten ottamaan, menee ohi ja on yhden erän jo päässyt johdon puolelle. Niin se vaan lähtee menemään. Nyt on sitten Finnairin vuoro sitten lähteä näyttämään osaamista, kun saadaan taas pislat sieltä. Pari kriikiä löytyy, mutta NA Import putoaa heti Beaverin vihaseen sarjaan. Sieltä ei utilityä tullut paljon ja sieltä tulee Import suoraan ja ei lähde kuri napsumaan, vaan putoaa sitten Beaverin jymäkälle spreille. Ramses löytyy keskeltä kriikin kanssa, skouppailee tuonne oville. Faksikäsi Edward pudottaa yhden lisää. Beaveri vetää kaksi häkkiä siitä ja nyt on sitten enää Ramses viimeisenä, mutta en edes kehriä vaihtamaan Ramseksen kuvakulmaa, kun Grivier pääsee kaverin vetämään siellä matalaksi. Ja nyt kyllä näyttää siltä, että Finnairin lupaavasti ollut lähtölupa nousuun on evätty viime hetkellä ja Digianaalit on lähtenyt sitten merkkaamaan reviriään aika vahvasti. Tulee hiukan taakse menevä savu tuohon rotateen, mutta siitä päästään kumminkin menemään ja täältä tullaan taas kovaa päälle. Taisto ottaa ensimmäisen härän sieltä avikalla, mutta nyt sitten on pistot tulevat vain, ei taistoa, ei haittaa. Ottaa toisen, Grivier on tullut takaisin tukemaan. Taisto vetää pislalla kolmannen ja sitten avikka haastoo Ardu ja taisto vetää sitä nätin 4K avikalla. Siinä Finnairin vauhti hyytyy taiston kolmannen silmän työskentelyyn, ilmeisesti hän sitä yrittää tuossa kertoa minulle näillä graafisilla ilmeillä. Ja näin Digianaalit lähtee sitten 5-2 johtoasemassa eristämään tätä illan vääntöä. Ja siellä nyt näyttää Finnairilla kyllä tällä hetkellä pikkasen pahalta, mutta mappi on CT-puoleinen ja ehkä saavat sitten siitä moottorit lämpiämään tässä pikkuhiljaa.
Ja Digia tietysti yrittää parhaansa mukaan estää tämä. Nyt tulee täällä miespanda vastaan. Grivier, 6 helaa jää kaverille, mutta Import on onneksi treidaamassa siellä. Ei anneta kaverin viedä häkkiä ilmaiseksi. Ja siinä saadaan ehkä hienoista etua sitten T-puolelle, kun otetaan sieltä yksi ylimääräinen pelaaja tavallaan pois, joka pystyisi sitten olemaan kiertävänä pelaajan saittien välillä, ja jäätään se 2-2, eli tiedät, että kahta enempää ei millään saitilla ole. Beaveri on tullut tänne C-tehen boksiin ja päälle, ja nyt itse asiassa se tarkoittaa sitä, että A-saitilla ei ole kuin yksi pelaaja. Se on faksikäsi Edward, joka kattelee A-longia täältä auton takaa. Mutta pelaajat ovat kyllä tulossa nytten A:lle. Pommi vaan ei ole mukana. Se olisi ehkä olennaista ottaa sieltä pikkuhiljaa, ja sitä lähtee sitten täältä varmaan vaahtoritari pikkuhiljaa kuljettamaan saitille. Se on onneksi dropattu paikkaan, josta se voidaan turvallisesti ottaa. Rämsäs nytten Avikan kanssa ei pidä turhia skouppausääniä onneksi. Ja Arttu Peijona spottaa taksi takaa. Faksikäsi Edwardin hoitaa kaverin. Ja nyt on sitten Beaverin tultava saitille äkkiä, mutta hän ei sitä kyllä pysty tekemään. Sieltä tulee tulet jalkoihin ja Beaveri jää sinne, mutta pitäisi vielä iskeä ne savutkin siihen, että saadaan se pommi sieltä turvallisesti tuotua. Sillä ne savut tulee, hyvät savut ja flashyt vielä naamalle. Pommi on saatu tuotua saitille. Import on lähtenyt pitämään shorttia. Rock tulee sieltä vastaan ja häviää tämän taistelun. Ana Import on tulessa. Ja Beaveri on melkein kirjaimellisesti taas sitten tulessa. Hän on täällä CT:ssä vähän jumissa. Ei saada Importillakin 8 helaa. Ei ole mikään mahdoton pudotus. Sieltä Beaveri pudottaa rämsäksen. Avikka jää sinne. Ja sitä varmasti halutaan yrittää lähteä hakemaan, mutta se on aika riskimuuvi. Siellä Import kattelee tuosta parvekkeen kulmalta. Siinä on hyvä kulma tuohon, jos alhaalta tullaan, niin se on aika vaikea lähteä flikkailemaan. Mitään varjoakaan tästä ei alaspäin tule. Mutta hänen on lähdettävä kauas karkuun, jos meinaa päästä. Ja siellä on taisto valmiina. Nyt ei kuitenkaan päähän osu. Nyt osuu sieltä taisto päähän ja saadaan vielä vahtoritari pois. Sitten Importilla käy huonosti, kun Beaveri haastaa kaverin ja pudottaa 14 HP:n Importin siihen ja saadaan otettua aseet aika lailla. Ainoastaan vahtoritari taitaa jäädä henkiin tuosta äskeisestä erästä. Ja Finnair MPL vie kyllä tämän erän ja tulee kaventamaan pikkasen peliä, mutta se tarkoittaa myös sitä, että kalliiksi se tulee ja tämmöisiä rundeja tietysti ei kovin montaa peräkkäin kestä, jos meinaa, että rahatilanne on jonkunlainen. Vahtoritari tulee nyt saitille sieltä ensimmäisenä. Siinä on Ramses heti perässä Avikan kanssa. Pudottaa vahtoritari Beaverin. Rock on perässä. Scoutilla on Ramses liikenteessä. Anteeksi, ei rahat riittänyt tuon Avikkaan tuon äskeisen menetyksen jälkeen. Ja saadaan sittenkin Riviera pois. Otetaan AK käteen. Siellä taustalla on myös Beaveri pudotettu. Beaveri on pudotettu. Ja Import putoaa, kun taisto käy piikkaamassa B-saitilta tuohon midiin. Flashy menee suoraan faksikäsi Edwardin taakse ja sillä ei mitään vaikutusta, mutta Rock Nkmal Tempest on saitilla ja pudottaa sitten miespandan jälkeen vielä rämsäksenkin ja jättää ainoastaan Arttu Beijonan, joka on tulossa täältä sitten saitille täältä sortin kautta, ja varmasti Rock epäileekin, että hän siellä oli, mutta Arttu vähän hätäilee ja ei onnistu Rockia yllättämään. Kaveri sai jo infot, missä on, ja pitää passiivisesti vetäytyä sinne kulman taakse, pakottaa kaverin puskemaan ja odottaa rauhassa, että kaveri pistää päänsä siihen crosshairin kohdalle ja sitten painaa liipaimista. Ja Rokilla on mielenkiintoinen crosshairi, sitä puuttuu tuo yläsakara kokonaan. Tämä tietysti antaa vähän enemmän näkyvyyttä tuohon yläpuolelle ja ei peitä sitten mahdollisesti päätä. Sinänsä nerokasta, mutta miten kokeilin itse taas, Importilla on tämmöinen hieno punainen tähtäin. Siellä auton takana on yksi kaveri. Siinä ei saada osumaa ja faksikäsi Edward on ottamassa kaveri. Rämsäs saadaan vahtoritari lopuin lopuksi sitten ottaa sitä kaverin pois. Nyt on Beaveri täällä vähän ahtaassa paikassa, lähtee savun läpi lurkkimaan. Ei saada miehen osumaa, heittää granaatin sinne ja vielä tulet perään. Pistää rahaa palaamaan, sitä löytyy. Täkää vahtoritarin tietämättään savun läpi. Rämsäs löytyy vielä tuolta montusta, mutta muut ovat lähteneet jo melko tuolta pois. Grivier on odottamassa takaovilla. Eikä laske sitten ketään karkuun helpolla. Lähtee jahtamaan miespandaa. Ja aivan hänen vieressään on sitten vahtoritari, joka vetää kaverin kyllä sitten onneksi matalaksi. Rämsäs putoaa taistolle. Sitten takana miespanda on kiertänyt sitten selkään Tempestille.
eli Rock Ngmal Tempestille, ja Beaveri taisto vastaan Mies Panda, tällainen kuvio on, pommi on kuitenkin täällä hallussa, avikka pelaaja taistolla, ja Beaveri on sitten pitämässä tätä shorttia tänne A-saitille. Te joutuu katselemaan vähän muuallakin, ja Mies Panda pääsee siihen yllättämään, mutta juuri sopivalla hetkellä Beaveri vilkaisee ylös. Ja Mies Panda lähtee sitten suorittamaan nopeaa hyppyä sieltä, ja tämä kostautuu ihan hyppää suoraan Beaverissa. Tietysti aika oli myös vähän lopussa, ja sieltä oli pakko tehdä ratkaisevia liikkeitä. Tällä kertaa ratkaiseva liike on se, että sukelletaan suoraan spreihin tuossa noin, ja näin Digianaalit ottaa 7-3 johtoaseman tästä ensimmäistä puolen ajasta, jota on vielä 5 rundia jäljellä. Hyvä shotti taistoon, siellä lähtee taas lähtee sitten tällä kertaa Vaahto, ritari vetää leggaa taiston sieltä, ja sieltä on tultu saitille jo. Taisto putoaa, hän oli matalilla HP:llä liikenteessä, ja nyt tulee Ramses pudottaa sieltä sitten suoraan raasti vaan Grivierinkin pois. Ei mitään armoa, granaatti tulee sinne Miespandan päähän, mutta hänellä on hyvin tuota helaa jäljellä, ja ei onneksi osunut sitten esimerkiksi Ramsekseen, joka tässä on matalilla. Vaahto, ritari on nyt kyllä avikan kanssa päässyt toimiin, ja Beaveri putoaa hänelle. Nyt on enää faksikäsi Edward ja Rock jäljellä. Rock jää siihen ja Mies Panda vetää vielä faksikäsi Edwardin. Puhdas pyyhkäisy Finnaarilta. Nyt on kiitorata kuurattu ja nousulupa taitaa olla ehkä pikkuhiljaa tulossa sieltä. Finnaar kaventaa 7-4. Ja rahatilanne ei ole mitenkään erityisen vahva sitten Digian puolella tällä hetkellä. Ja sieltä joudutaan varmasti tämän erän jälkeen sitten ehkä pikkaisen säästö toimiin, jos ei sitten ole voittoa tulossa. Ja nyt katsotaan mielenkiinnolla. Täällä ei ketään ole tällä kertaa tulossa tuonne A-saitin puolelle tällä hetkellä. Sillä Vaahtoritarilla ja Ramseksellä molemmilla on avikka, mikä on hyvin mielenkiintoinen setappi. Sieltä löytyy nyt sitten Grivier tästä ovilta. Hän katsoo, että shortti importti avaa faksikäsi Edwardin pois tuolla shortista. Tässä tapahtuu kohta. Miespainta tulee ja avaa Grivierin pois. Hieno piikki siitä. Kaverilla ei ollut ihan kulma kiinni. Nyt on Beaveri vähän pulassa täällä. NA importti kanssa pistää tulet sinne. Onnistui importtia käristämään siinä, mutta importti pistää sitten takaisin granaatilla. Täällä on sitten Tempest ja Taisto. Rögi ja Taisto ovat sitten tulossa. Beaveri pudottaa importin loppujen lopuksi. Ramses kumminkin treidaa hänet pois. Ja 2-4 tilanteessa menee. Siinä on Taisto. Taisto ja Rock ovat sitten tulossa saitille, mutta sieltä on vaikea lähteä tulemaan, nyt jos Vaahtoritari, jolla pommi on. Oi, sieltä tulee hyvin tuli häneltäkin, hän pääsee pommin plänttämään aivan rauhassa. Ja täältä ei kyllä olla tulossa, Taisto yrittää skouppailla siinä, mutta hän ei tiedä, että siinä on Ardu Beijona aivan oven takana pesarilla. Ja nyt kyllä jää Rock Tempest sinne kiinni, ja Taistoa ei kyllä yllätä ihan noin helposti. Kaveri on tämän avikan kanssa tehnyt tuhoa monesti, ja nytkin ottanut sitten vastaa näistä toisesta pudotuksesta Beaverin kanssa, mutta nytten saitti on menetetty ja Finnair kaventaa 7-5. Nyt on MPL:n moottorit tosissaan lähteneet lämpenemään, tämmöistä veikkaisesti saattaisi jossain vaiheessa tapahtua, vaikka siellä nyt ei kovin kylmä syksy vielä tällä hetkellä onkaan, mutta lähteekö Mies Panda rohkeasti hakemaan tätä avikkaa taistolta pois? Ja taisto on valmiina ja siihen se päätyy sitten vähän tämmöiseen fiidausmeininkiin, mutta 13 rundia, pari rundia jäljellä ja siellä nyt alkaa olla pankki Finnairin puolella kohdallaan. Taisto tietysti tuli tärkeä säästää toi avikka, että sieltä saadaan sitten tehtyä jonkunlaista ostoa ja heitettyä vähän aseita. Sieltä löytyy Famasta ja Ämpäriä ja niin pari M4 saadaan sinne otettua. Ja nyt sitten on sekä Import että Vaahtoritari tässä avikan kanssa töissä ja Grivier täkätään sieltä. Mutta nyt tullaan sitten jo, faksikäsi Edward on tullut tänne odottelen Montun puolelle ja odottaa täällä sitten innokkaana, jos joku sattuu sieltä ovesta tulemaan. Grivier, Ramses pudottaa Rockin, mutta meidän sanoo, että ei ole valmiina Grivieriin, mutta on aivan valmiina. Taisto, mies on ollut kuin liikahtamaton järkele B-saitilla avikkansa kanssa. Spottaa sieltä yhden hypyn, siellä käy kaveri beittaamassa laukauksia, näitä ei tule. Näitä ei tule ja siellä savun läpi faksikäsi Edward spämmää. Taisto pudotetaan, Ardu Beijona on tullut saitille AK:n kanssa. Taisto ei saa laukausta osumaan ja Beaveri ja faksikäsi Edward ovat sitten enää jäljellä. Täällä on Beaveri hakemassa exittiä, mutta ei, Import vetää toopan läpi päähän. Ja siinä jää kyllä Beaveri ihmettelemään.
Pääväri vähän ihmettelemään, että mitä täällä oikein tapahtuu. Näinkö se loppuu? Auta armias. Ei näin. Faksikäsi Edward on edelleen täällä Longin ovilla, eikä lähde siitä varmasti pois, vaan haluaa säästää tämän M4:n tähän toiseksi viimeisen kierrokseen. Sieltä tulee, veikkaisin, että sieltä tulee jonkunlainen säästö, jotta viimeisen erään saadaan sitten mahdollisimman hyvä setup sieltä. Ei välttämättä haluta lähteä sitten pakolla pelaamaan, nimittäin aika heikko osto tulisi sitten molempiin eriin. Jos lähdetään tuossa losponosta, niin se alkaa kertyä, että siellä saadaan kyllä ehkä jonkunlainen, jos nyt ostetaan vaikka armoria ja pislat, niin saadaan viimeisenkin sitten, mutta se on vaihtoehto on joko kaksi huonoa ostoa, tai yksi huono ja yksi hyvä. Niin nyt lähdetään sitten tällä setupilla menemään, ja nyt mielenkiinnossa odotan sitten, mitä Import ja Vahtoritari tekevät. Siellä on puhdas A-setuppi nyt odottamassa kavereita, ja sieltä tullaan Beaverin johdolla, tullaan shortilta vastaan aika paljon. Mennään tuonne NS Jemmaan tuonne shortille. Kolme pelaajaa odottaa. Tää on Rock, Taisto ja sitten Beaveri. Ja Faksikäsi Edward ja Grivier ovat sitten A-saitilla. Täältä löytyy Ardu avaa. Kumminkin Ardu Beijona tulee sitä taas avaamaan hyvin saitin. Nyt tullaan kovaa selkään. Mutta Arttu kuulee nämä askeleet. Puskee kuitenkin jostain syystä väkisin siitä ja menettää henkensä ja menettää sitten aseen Taistolle, ja tämä tietysti ei ole se mitä halutaan. Ramses on kuitenkin tullut saitille. Ei sitten boksista, niin luodit vaan tuppaan menemään läpi, ja Beaveri ja Rock puolustavat saittia. Nyt on kyllä mennyt tämä ekorundi pieleen, mutta Import yrittää vielä klutsata, ja siellä yksi pistolimies. Kuitenkin Taisto tulee juuri selkeä. Nyt on miespanda vastaan Taisto. AK versus AK. Aikaisemmassa taistelussa miespanda vei vähän pidempää kortta. Sieltä ei löydy armoria taistelta. Ei osu kuitenkaan tuo granaatti hirveän hyvin. Ja nyt kyllä on miespandalla takut kohdallaan. Kaveri lähtee plänttämään B:lle. 20 sekkaa aikaa. Taisto on täällä savussa odottamassa. Odottamasti jotain tapahtuu, ja nyt alkaa aavistaa, että ei ole ketään ole. Tämä on tyhjä, kun tiimin pankkitili tällä hetkellä. Olkoonkin, että siellä nyt vähän muutama tonni löytyy. Ja Taisto siellä, ai, siitä kun olisi Taisto vetänyt tonni, olisi kyllä miespandaa harmittanut. Tiedetään tietysti, missä miespanda nyt on. Oi, sieltä läheltä pitää. Nyt ei ole aivan varma, mistä kaveri löytyy, mutta kohta näkyy hanuri. Ei osu. Nyt lähtee sitten pistolilla yrittämään Taisto 8 OP. Ja miespandalla ei ole mikään kiire. Tässä voi odotella aivan rauhassa, vaikka tuomion päivään asti. Tämä on viimeinen rundi sitten hänelle tällä aseella, mutta ei se haittaa. Hän ottaa avikan talteen ja jää vielä henkiin ja vie avikan viimeiseen rundin ensimmäisen puolella. Ja näin sitten Finnair MPL on tullut tasoihin. Alku oli pari rundia voittaa, sitten tuli pikkusen tuossa selkään, yksi pommi räjähti välissä, mutta nyt on sitten 4 rundia vedetty putkeen ja autosnaipperit. 2 autosnaipperia ja avikko, nyt on kyllä kova. Mutta tulosta ei niillä kyllä saada. Ei yksikään luoti osu. Kova spämmäys, yksikään luoti ei osu. Grivier on täällä miettimässä uravalintojaan uudestaan tuon spämmäyksen jälkeen, mutta näköjään ei niissä nyt hirveästi ollut valitettavaa. Nyt lähtee sitten toinen autosnaipperi vaihtumaan sieltä, niin miespandaa pusketaan, Beaveri puskee, mutta jää toiseksi tällä kertaa, ja näin ottaa sitten Finnair MPL etulyöntiasemaa hiukan. Beaveri on ollut siellä kovana suorittajana, ja nyt sitten pitäisi varmasti pystyä kaveri paikkaamaan. Taistolla on M4 käsissä, hänellä on erittäin aggressiivinen kulma, hän heittää flashyt ja lähtee puskemaan, sieltä ei kuitenkaan ketään löydy. Ja nyt sitten tietää Ardu Beijona, joka on herännyt tässä hyvin loppupelissä ja lähtee nyt sitten ottamaan arvokkaita häkkejä. Spottaa Taiston sieltä. Taisto ottaa vähän damakea, mutta ei onnistu sitten tekemään Ardu Beijona tarpeeksi. Sieltä yrittää pitkän kantaman etua, mutta M4 napsahtaa ja näin sitten tasotetaan pelaajamäärät siinä. Ramses lähtee etsimään sieltä openingia. Täällä saitilla löytyy Faksikäsi Edward. Siellä ei ketään ole nyt vastassa tuossa sortissa. Faksikäsi Edward sinne vähän katselee. Nyt kuulee varmasti Grivier ton skouppauksen sieltä. Sieltä tulee. Oi, sieltä Faksikäsi lähtee.
kyllä toi faksi meni perille asti. Ramses varmistaa sen, nyt on Grivierillä kulma. Ramses pudottaa Tempestin siinä selkään. Nyt on Grivierillä tässä erittäin maukas paikka. Pääsee pudottamaan pommin kanteen ja pudottaa vahtoritarin, mutta sitten Import tulee ja pelastaa tilanteen. Se, jos olisi vielä Ramses pudonnut, niin se olisi voinut mennä tosi huonosti. Taisto tulee saitille, ottaa Ramseksen alas, kun tämä on plänttämässä vielä pommia. Ja nyt on sitten paha paikka, nimittäin Importilla on avikka kädessä. Ja, mutta Import saa kuin saakin vielä. Headshotti vielä, siinä oli taistella loistava idea peittää ja odottaa, että kaveri tulee sieltä, mutta ei onnistu osumaan suoraan päähän. Ja se tarkoittaa sitä, että Import ottaa sitten tuosta viimeisen rundin Finnairilla. Ja näin lähtee sitten Finnair MPL menemään sitten johtoasemassa toiselle puolelle. Huhhuh, siinä oli kyllä kova comeback tiimiltä, pitää sanoa. Hienosti pelattu ja nyt otetaan sitten varmaan, lähdetään katsomaan, minkälaista pislarundia ja klassinen B-rykä näyttäisi olevan tulossa täältä Digian puolelta. Siellä on miespanda ja vahtoritari odottamassa. Sitten tulee Rock, pudottaa miespandan. Vahtoritari on vetäytynyt tänne näin, pudottaa sieltä Beaverin, hänkin on tässä lähtenyt heräämään, taistelu näkyy siinä. Tullaan sitten rytinällä päälle. Taisto tekee siellä damakea. Siellä on kaksi pelaajaa pudonnut. Nyt pudottaa kumminkin faksikäsi savulapi Importin. Siellä on vahtoritari erittäin low HP. Taisto pudottaa tämän. Pudottaa Ramseksenkin. Nytten Ardu Bayona, mutta faksikäsi pitää. Ja siinä on hyvät puolustusasemat. Siellä odotetaan yksi kerrallaan tulevat kaverit sinne. Kuin lampaat teuraalle. Ja näin. Digian aalit tasoittaa 8-8. Ja tietysti lähtee nyt sitten SMG:llä ja yhdellä Galililla hunttaamaan tuommoista rahallista etulyöntiasemaa. Sieltä haetaan infot, siellä yksi kaveri löytyykin, faksikäsi, oi oi, siellä vahtoritari tekee hienot scoutisotit ja pudottaa faksikäsi Edwardin suoraan tuonne spawnin puolelle. Ja nyt tullaan kyllä sortin puolelta, tullaan läpi. Beaverin flashy menee vähän, vaikka se oli, tässä on decoy, menee vähän sinne sun tänne, mutta ei se nyt sinänsä haittaa hirveästi. Sieltä löytyy nyt Import. Import putoaa Beaverin MP5:lle. Griever ottaa Ramseksen pois ja nyt on sitten A-saitti aivan tyhjänä. Täältä tulee vielä Taisto selustaan. Hän on vielä täällä kaukana ja spottaa varmaan miespanna tuosta hyppimästä boksin päälle. Ei kuitenkaan saa ihan spreitä kontrolloitua ja Ardu Bayonakin 1 HP siellä. Taisto pudottaa Artun ja nyt sitten vielä vahtoritari viimeisenä scouttimiehenä tuolla noin. Ei, granaatti aivan ländää sinne niin. Ja Grivier on tulossa selkään. Ja näin. Siellä onnistuu Taisto pelaamaan tarpeeksi aikaa pysymään hengissä. Ja näin sitten Digia vie myös tämän anti-eko-rundin sieltä mainekkaan. Hyvin hoidetaan se. Ei pudoteta ihan liikaa pyssyjä siellä. Sillä oli hieno scouttisotti vahtoritarilta. Mutta sitten ei onnistuta pitämään enää saittia kiinni. Ja sieltä Taisto ja Grivier hoitavat sitten homman puhtaasti silleen kotiin. Taisto pudottaa sieltä nyt heti vahtoritarin avauksessa AK:lla. Löytyy pelkät pislat tällä kertaa, ei löydy mitään päivitettyä. Taisto vetää toisen häkin jo heti alkuun. Ja avikka pelaajalla on tässä nyt vahvat kantohousut jalassa. Sieltä lähtee vielä lisää vaihtoa, lisää löytyy. Ja mitä siinä? Siitähän voi vetää vaikka Acein. Aataan puukko käteen ja heilutellaan sitä vähän sen. Kyllä siinä kerpaakin tuon jälkeen puukkoa helta. Taisto vetää Acein siitä oikein nätti. Oli tietysti eko Acein, mutta siinä oli kyllä kaverit eivät saaneet juuri edes damagea tehtyä, kun Taisto tulee raivolla päälle. Ja nyt on sitten vauhdikas B-eksekuutio näköjään jälleen tulossa. Se toimi viimeksikin, miksi se toimi nytkin. Siellä miespanta pitää savua kädessä. Pitääkö liian pitkään? Ei pidä. Mutta pitää sitten loppupelissä kuitenkin ja Taisto tulee läpi. Siellä miespanta katsoo pois flashista onneksi, mutta tavallaan epäonneksi, koska hän ei sitten huomaa sitä, että hänelle tultiin selkään. Ramses pudottaa toisiaan. Nyt on pieni etulyöntiasema tietysti tässä miehistössä MPL:llä, mutta saitti ei ole hallussa, pommi on jo plantattu. Ja nyt sitten B-saitti ei ole mikään niitä helpoimpia riiteikattavia. Kaikki exit on. Beaveri avaa vahtoritarin granaatilla pois. Nyt on sitten Ardu Bayona vuore. Ardu Bayonahan tulee täältä ja vetää Rockin matalaksi. Taputtaa vielä Beaverikin kaupan päälle. Nyt on Taistosta viimeisen kaverin Import tuleva ja ampuu päälakeen. Head, top of head sanottaisiin tuolla Tarkovin ihme maailmassa. Ja siellä Import purkaa sitten pommia.
kittiä ei löydy, mutta aikaa onneksi löytyy sen verran reilusti, että saadaan sitten otettua CT-puolellakin avausrundi haltuun. Kymmenen yhdeksän tilanteessa mennään ja kolme rundia kerkesi Digia tuossa ottaa, mutta sitten tuo neljäs rundi päätyy sitten Finnairin vientiin ja aikalainen sekaosto, sieltä oli pari auki ja pari äänenvaihtoa M4:sta ja yksi pesari sitten tuolta Finnairin puolta. Toisesta puolelta löytyy täysi setup avikoineen ja taisto jälleen kerran avikan kanssa pelaaja, se ei, turhaan ei ole mainittu, että taisto on pääavikka pelaajana Digian tiimissä. Kakkosavikkanahan löytyy sitten Beaveri. Joukkueen kapteeni Faksikäsi Edward on mirissä muiden tiimikaverit ja kanssa, jotka tulee tämän tunnelin läpi. Siinä on Rämsäksellä paikka. Hän ehkä vähän hätäilee siitä. Tuli menee vähän häneeksi. Rock Import pudottaakin Rivierin. Rard pudottaa taiston. Ja nyt on kyllä Faksikäsi Edward jää siinä kanssa sitten Importille. Beaveri on ainoa hengissä oleva kaveri. Pommi ei ole hänen hallussaan. Hänen piti lähteä tuolta Longin puolelta ottamaan toista reittiä, mutta nyt sitten pääseekin yksi vastaan neljä klatsia ottamaan hänen. Ei, sitä tarvitaan tähän. Alattaa lupaavasti, sitä ottaa yhden alas, mutta vaahtoritari on sitten aukilla vastassa ja Finnair tasoittaa 10-10. Minähän sanoin, että tästä tulee vielä vääntöä, vaikka Digialla tuossa olikin vahva track recordi, 15 pistettä heillä siis ja 12.4 voittoa, 3 tappiota, Finnairilla taas 0-0-7 statsilla mennään, tällä kertaa runkosarjassa, mutta nyt sitten tilanne on aivan eri, sieltä onnistuu menemään ja nyt on tämmöinen sekaosto, sieltä pari Mäkkiä, pari AKT ja yksi Deagle Rockilta. Rock on kuitenkin kova ampuja ja varmasti pystyy tätä Deaglea tekemään pahakin jälkiä, sitä näissä ennenkin nähty. Sitä nähdään periaatteessa jokaisessa Counter-Strike-sarjassa, missä löytyy pelaajia, jotka on tarpeeksi kovin astumaan Deagle, sieltä lähtee flashyt. Ardu löytyy sieltä, Beaveri pudottaa kaverin, ottaa vähän osumaan sinne itsekin, mutta ei haittaa. Antaa etulyöntiasemaa, sitten pikkasen haetaan sitä, tai haetaan tasotusta periaatteessa, koska setup on muuten heikompi heillä. Miespanda ja vahtoritari yhteistyössä pudottavat muut taistolla, on avikka kädessä ja hyvä kulma siellä. Ei kuitenkaan näe sitten vahtoritaria aivan tietää, missä tämä on. Oven läpi taisto piestää sitten sieltä kaverin matalaksi. Ja nyt on sitten Ramses ja Import vastassa. Import, oi, siinä taisto tekee kovan duudin, mutta ei riitä. Import pistää siinä silut kiinni ja nyt on minuutti aikaa plantanut. Pommi ei ole hallussa. Pommi on tuolla keskellä tuolla CT-spawnin lähellä ja siellä on sitten Ramses katsomassa näitä ovia ja sieltä ei nyt Beaveri ole tulossa ihan äkkiä. Tulee kuitenkin selkää siihen. Import jostain sitä katsoa ovia, mihin Ramsekselläkin voi olla kulma. Mutta Ramses pystyy kun pystyykin pitämään Beaverin pois. Beaveri on tulossa sille kova hyökä päällä, 17 häkkiä löytyy kaverilta, mutta nyt ei 18 saada kriittiseen paikkaan. Finnair MPL lähtee sitten suihkuturbiinin tavoin kipuamaan 11 erään ja ottaa sitten johtoaseman toista kertaa ottelussa tuossa T-puolella. Lopuksi heillä oli 8-7 tilanne ja nyt sitten 11-10 ja Ramses avaa Grivierin pois ja tullaan vauhdilla pislarundilla, ei osu enää toinen kuti ja nytten taisto sitten Deaglella vetää Ramseksen pois, ehkä vähän ylikommittia tulla avikalla, sieltä Tempest puroo, Ardu Beijona tulee saitille, Artulla on pisla kädessä jostain syystä, taisto pudottaa hänet, siellä on kaikki pelat aika matalilla heloilla, vahtoritari heittää tulet siihen saitille, pakottaa pommin plänttäjän pois. Taisto pois. Spottaa vahtoritari, kun savu hälvenee. Se oli vähän huono sijoittautuminen häneltä. Ja pikkasen aikaisemmin, kun tuo tuli olisi tullut, niin olisi ollut loistava paikka. Sieltä pudottaa yhden, pudottaa toisen, kolmas vielä. Auton takaa tulee kurit. Ei, miespanda ei tiedä, mistä ne tulee. Ja taisto 4K jälleen kerran. Ottaa avikankin vielä sieltä. Loistava avaus taistolta. Nyt on kyllä mies lähtenyt 31 häkkiä ja lähtenyt kyllä kärrymään tiimiä. Siinä oli Finnairin paikka ja nyt tulee Digia tasoihin sitten ja se taas tarkoittaa sitä, että sieltä löytyy hyvin heikko osto sitten tuolta toista puolta. Siinä ostetaan pankki tyhjäksi, kyllä sieltä löytyy MP5, M4 ja MP9 ja pari P250. Ja kovaa pinne päälle, Beaveri pudottaa ensimmäisen kaverin siinä, vetävä miespanda ja importtia samalla ja ei siinä mitään, siellä on tullut import läpi ja nyt joutuu tulemaan sitten vielä kovempaa läpi.
Kaveri kuitenkin jättää nyt vähän hätäilee import siinä, ei oikein spray osu. Vahtoritari on täällä UG:ssa, siellä oli AK siellä käyrän kädessä jo, mutta Faksi käsi Edward käy sitten hakemassa pois, kun Rivieri oli pudonnut sen tänne B-lurkkaan. Me nyt tullaan vauhdilla saitille, sitten Ardu on tullut saitille. Pistää P250 damagea kavereihin, mutta ei riitä se damage tällä kertaa, ja Taisto jälleen kerran vahvaa tekemistä. Miespanda ja sitten saitilta jo löytyvä. Anteeksi, miespanda on saitilta, mutta imee granaattia sitä rockilta ja sitten tullaan saitille vielä. Import on tässä 16 HP:lla sitten tulossa sinne ja yrittää tehdä maksimaalista damagea, tietysti joutuvat säästämään väkisinkin, ja Taisto pitää kulmat kiinni, siinä on. Siinä tuli aikaisemmin kalliiksi Finnairille, kun Ramseksellä ja miespandalla oli vähän ristiin kulmat kiinni, eivät saaneet suojeltua toisiaan. Ja nyt sitten kävi tuossa vähän vastaavaa aikaisemmassa rundissa, ja Taisto pystyi sieltä, ei ollut infoa mistä kaveri löytyi, ja kaveri pystyi rauhassa pudottamaan sitten viimeisenkin pelaajan, joka kyllä kovaa yritti klutsata siellä. Ja nyt sitten lähdetään vetämään tämmöistä vahvaa, sieltä ehkä kuullaan askeleet. Täällä tullaan vetämään kunnon stäkki B-saitille. Kunnon stäkki B-saitille, että pommi on vielä tuolla T-spoonissa. Ei ole lähdetty kommittaamaan liikaa. Tempest käy, Rock Tempest käy siellä kurkkaamassa miespandaa vähän sen. Miespanda ei viiti edes ampua. Ei se ensimmäinen, vaan se viimeinen kuti. A-execute lähdetään rakentamaan se vähän. On arvailtu ehkä, että sieltä löytyy tämmönen vahva B-setappi. Ja niinhän se löytyykin. Miespanda on ainoa, joka katselee vähänkään tänne A-suuntaan. Nyt sieltä tulee noin savut tuohon, tai yksi savu tulee, toinen menee aivan päin hanuria. Se peittää käytännössä vain ton toisen savun. Ei miespandan USP:ssä kudit nyt oikein löydä kohdettaan. Ja nyt lähtee se toinenkin savu sinne, ja joudutaan sitä vetämään, että me lähdetään varmaan exittejä hakemaan. Täällä on kuitenkin sitten Beaveri tullut ja pudottaa miespandan siihen, ja se on Beaveri ja Faksikäsi Edward. Nyt Faksikäsi Edward tulee juuri ajoissa, spottaa tätä importin, ottaa vähän lukutia päähän ja lähtee vetäytymään. Import pistää reiluna miehenä seuraavan torsoon eikä päähän. Putoaa sitten tässä taistelussa, Faksikäsi Edward vie tässä pitkästä tulitaistelussa tämän sitten on seuraavan paikan, ja sieltä nyt mennään tuonne pitin puolelle säästämään. Faksikäsi Edward on tuossa ovien takana. Ja hänet sieltä käydään, ja AK käydään hakemassa siellä hienosti. Ramses käy hakemassa. Hyvä ajoitus häneltä. Ei saa sitten Faksikäsi Edward pidettyä tuota AK:ta käsissään. Ja näin. 13-11 Digi ja Naalit on vuorostaan sitten siirtynyt johtoja Finnairin puolella. Los Bonukset on kertynyt siihen malliin, että siellä saadaan sitten tehtyä ihan hyvä osto. Umppi tosi löytyy importilta, mutta silläkin on tehty paha jälkiä aikaisemmin. Taisto ja Beaveri ovat tässä midi-ovia katselemassa ja haistelevat vähän sitä, minkälaista rotatia löytyy. Ardu pitää ovia kiinni, ei sieltä ei keskeltä tullut läpi. Siinä Grivier on lähellä. Heittää flashyt. Ei heittää savut sieltä itse asiassa. Nyt tulee flashy. Ja jää voiton puolelle. Ardu ei tällä kertaa saa, mutta import on siellä sitten hakemassa Taiston pois, ja siinä oli tärkeä häkki. Taisto on ollut erittäin vahva suorittaja nyt tässä näin, ja löytyy koko tiimi tuolta noin, imee granaattia vähän, ei oikein osu kunnolla. Riviera taitaa olla ainoa ehkä, joka ottaa Faksikin Edward ottaa Ramseksen pois, joka tulee selkään. Nyt on kyllä importilla housut kiinni tuossa, kun tullaan läpi. Vahtoritari ottaa pari kaveria, ottaa Grivierin ja Faksikin Edwardin pois sieltä. Se peaveri tulee läpi saitille, ja pommi on vielä tuolla midissä kuitenkin, ja se on vähän paha juttu, koska sitä pitäisi täältä Rock Numal Tempest jälkeen Beaveri pudottaa miespandan selkään tuolta A-saitilta. Nyt on sitten taas Vahtoritarilla vähän pahat paikat, kun Beaveri pudottaa sitä lopulta Vahtoritari, mutta Rock oli jo tulossa selkään. Siinä oli Finnairilla hyvä sauma, mutta Beaverin hyvä ajoitus pilaa heidän suunnitelmansa pahanpuoleisesti siinä. Vahtoritaria sitten taisi olla miespanda siellä. Onnistuivat tekemään kovastikin kiusaa, mutta ai Taisto nappaa nyt Vahtoritarista ovilta, siellä näkyy kaveri kylmänä odottaa. Ardu ottaa treidit, saa import ja hän putoavat molemmat tosi matalille HP:lle kyllä, mutta saavat puolustettua saittia sen verran. Import
Import on hyvin lähellä ovia ja yksi granaatti tekisi hänestä selvää, mutta sitä granaatti ei tule tulemaan. Täältä tulee Taisto kumminkin päälle ja miespanda on nyt tässä aivan lähellä. Pudottaa Taiston sitten. Ai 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 ai, siellä Rokki kyllä onnistuu onneksi ottamaan hänet pois. Siinä olisi voinut käydä kylmät. Ja nyt tulee taas sitten Ramses vauhdilla päälle. Hän on kumminkin skouppi ylhäällä eikä huomaa sitä, että Rock tulee täältä. Ai ai ai, siinä oli pienen virheen paikka. Ei katsota ollenkaan, ei oleta, että kaverit olisi tullut jo läpi. Siellä nyt Import spottaa kaverit ja melkein palaa hengiltä. Häneltä löytyy 21 HP ja Ardulta, joka on toinen pelaaja, löytyy sitten 15 ja tullaan kylki edellä saitille. Ei mitään flashyä, mitään ihan kuivana vaan. Ja nyt on sitten Faksikäsi Edward vastaan Ardu. Ja Faksikäsi Edward vie pidemmän kooreen, siinä kaverit tulee vähän niin kuin soitellen sotaan periaatteessa, siinä ei löydy utilitya ja mennään yksi kerrallaan ja näin Digian aalit sitten 15-11 lähtien sitä vetämään. Nyt on lähtenyt sitten T-puolen loppu kulkemaan Digialla hyvin, Finnairin kone on laskeutunut eikä nyt näytä siltä, että lähdettäisiin kiitoon tässä näin. Nyt on pakko vetää sitten, että setelta löytyy kaksi pesaria, umppi ja kaksi Famasta, niillä saadaan kyllä varmasti voitto otettua, ja Finnair on näyttänyt, että siihen kykenee, mutta siinä pitää saada vaan kommunikaatio ja ajoitus kulkemaan siinä. Import käy haastamassa, tekeekö Grivieri, Faksikin Edward pudottaa Ramseksen sillä välin, täältä näin, ja sieltä tulee kovaa läpi, Rock ottaa Artukassa yhteen, jää tässä voitolle, Grivier pudottaa Vahtoritarin, ja nyt on enää sitten miespanta ja Import vastaan, ja miespandakin putoaa siinä. Import ottaa siinä lohdutukseksi Taiston pois pelistä. Rock on matalilla hellolla liikenteessä, mutta yksi vastaan kolme klatsia. Hän ottaa vielä avikan käteen. Ja Import varmasti tietää, että seuraava rundia ei ole tulossa. Se ei tätä vie tietysti ehkä mieluummin avikka kuin umppi. Umpilla on kyllä tehty paljon hienoja juoksustrategioita, mutta sieltä löytyy kolme kaveria vastassa. Beavari, Faksikin Edward ja Rock and Gmal Tempest. Katsotaan mitä tekee Import. Import ei tee mitään, Faksikäsi Edward lopussa kovemmin ottein lähtenyt liikenteeseen joukkueen kapteeni, ja Faksikäsi Edward pudottaa sitten sieltä Importin pois, ja näin jää Finnairin nousukiito vähän lyhkäiseksi tältä illalta, ei päästä ottamaan, ja tulee tästä heille sitten toppi. Finnair MP ja Digian ovat siis kohdanneet aikaisemminkin, silloin ottelu päättyi, Digian voitto on 16-3, mutta nyt on Finnair tehnyt kyllä läksyt selvästi paremmin, ja ottelu oli tiukka, siinä pari pientä ratkaisevaa tapahtui, tässä oltiin vielä johdossa, mutta sitten Digia saa homman pakettiin, Finnair ei pysty sitten vastaamaan näissä 1-1, ja jäädään sitten muutamassa muussakin tilanteessa vähän tiukoille, ja näin Digia vie 16-11 Kanaliiga kuutoskauden kolmosdivarin neloslohkon runkosarjan ottelussa voiton ja nousee sitten 5 voittoon, 3 tappioon eli 15 pisteeseen tasoihin Kepit ja Hurja CS-joukkueiden kanssa. Lohkon kärjessä jatkaa 7 ottelua ja puhdetat voitot Descens-niminen joukkue 21 piste heille, ja heillä on siis 8 ottelu tulossa. Se on tällä kertaa Telestejä vastaan, joka sitten on tuolla lohkon toiseksi viimeisenä tällä hetkellä. Näin päättyy tämä ilta minun selostuksieni osalta. Kiitos kaikille katsojille ja toivottavasti nautitte selostuksesta ja ottelusta. Vääntö oli tiukempaa kuin mitä moni saattoi odottaa, mutta minä odotin tästä kyllä tiukempaa ottelua ja sain aika hyvin se, mitä halusinkin. Hyviä tilanteita ja hienoja ja Taisto veti vielä Acingin siellä rennosti, niin sille sitten kelpaa kyllä lähteä kolistelemaan pari 4K kaupan päälle. Finnairilta löytyy kanssa siellä hienoja suorituksia niin Vahtoritarilta, Ardulta, Rämsäkseltä, miespandalta kuin Importiltakin, mutta tällä kertaa se ei vain riittänyt. Kiitos kaikille katsojille. Pääsemme tästä sitten illan viettoon. Sieltä löytyy vielä paljon matseja. Kanaliikalla alkaa tuossa 9 alkaan. Alkaa sieltä Elisa Aito versus SimCorp eSports, GoForest Squad versus Sergei. Sitten löytyy NC eSports versus Kova. Ja sitten löytyy Vilpe Cesar ja Finnair M76. Sinästä selostetuista matseista sieltä löytyy 3 kappaletta. Elisa Aito versus SimCorp, NC eSports versus Kova ja sitten Vilpe Cesar versus Finnair M76 löytyy Vilpe Studion selostamana. Sieltä vaan katsomaan sopivat ottelut ja katsotaan, jos sieltä löytyy sitten joku sopiva ottelu tuolta noin, mihin teidät voisi heittää. Teidät voisi heittää vaikka tuonne
otetaan tosta N. Parvi, joka hostaa, joka selostaa siis Elisa Aito versus SimCorp eSports-ottelun. Mennään sinne, katsotaan. Kiitoksia kaikille ja hyvää illanjatkoa.